Jee, tästä se lähtee Tony Robbinsin reissu taas Unleash the Power Within -seminaari Lontoossa. Me ollaan täällä kello, mitä kello? Kello on 6.13, aamulennon Lontooseen ja tänään mennään kattoo koko porukka 50 henkeä lähdössä Suomesta mukaan. Ja huikea reissu tulossa. Can't wait! Hei, nyt mä lähdetään tsekkaa, siis sisään. Sä oot kävellyt tulisilla hiilillä, miltä tuntuu? Tuntui siltä, että ei tuntunut miltään. Meni ihan tosta noin vaan. Ei ollut mitään. En mä tiedä, mä vaan päätin, että mennään hiilillä ja sitten mentiin hiilellä ja ääni lähti ja muuta, mutta hauska päivä. Ihan niin uskonnollinen kokemus. Voin suositella kaikille. Huikea energia tämmössä porukassa on niin vaikea kuvailla, kun ei ole ollut missään näin isossa. Saati sitten toissa samanlainen energia tällä porukalla. Jos on 13 000 ihmistä, jotka on niinku ihan fiiksi siitä omasta jutustaan ja tekee niinku 100% varmuudella sitä hommaa, niin siinä et sä niinku voi missata sitä itse. Mahtavaa. Ja huomenna lähtee toinen päivä. Huomenna lähtee. Ja mä sanoin Joel sulle samat sanat kuin mulle joskus sanottiin. Et oliko eka päivä huikea? Oh, oli eka päivä huikea. Joo. Mut seuraavat päivät on huikeampia. Näillä mennään. Eilen kun oltiin menossa kävelemään tulisilla hiilillä, niin Toni opasti siihen tulisilla hiilillä kävelyyn. Sanoi, että sun tarvitsee käskeä sun mieltä mennä kävelemään niille hiilille. Ei niin, että sä kysyt sun mielelle, että voidaanko mennä kävelemään siihen, vaan sun pitää käskeä mennä. Hän opettaa mielelle sitä, että niin kun menee ja tekee niitä asioita. Ja aika usein me halutaan nimenomaan saada juttuja aikaa, niin se on hyvää opetusta ja aloittaa päivä just sillä. Kokoon Tomiltahan mä oon tän niinku Tomin inspiroivana alkanut käymään kylmäsuihkuissa ja avannossa ja näin. Ja toisaalta Toni on puhunut siitä kanssa vuosia, mutta siltä mä en sitä ideaa kuitenkaan vielä sitten napannut vasta Tomilta. Mut joo, Toni suosteli sitä ihan hurjasti ja sanoi sitten vielä sitä, että yhtenäkään aamuna häntä ei haluta mennä sinne kylmään veteen, mutta hän menee siltikin. Tämä on toinen, mitä hän tekee, tää kryoterapia ja iso peukku multakin sille, että kannattaa kokeilla. Etti lähin paikka, missä pääsee tekemään ja jos tulet käymään Lontoossa. Se löytyy täältä Liverpool Streetin aseman vierestä. Ihan vaan muutama minuutti. Taisin kävellä tähän 3-4 minuuttia. Eli ei ole pitkä matka. Ja taisi olla yksi vai kaksi käännöstä. Löytyy helposti, jos olet Lontoossa käymässä, niin kannattaa katsoa. Se oli semmonen reissu. Nyt takaisin Helsinki-Vantaalla ja perheen pitäisi odottaa tossa toisella puolella ihana päästä kotiin. Ja viettää vielä viikonloppuun rakkaiden kanssa. Seuraavalla videolla taas nähdä. Moi!